Hei, mä oon Juha-Matti Heljästä F-Securelta, kotimaan myynnistä. Titteli on tietoturva-asiantuntija. Nyt mulla olisi semmoinen pyyntö, että ottakaa nämä kolme asiaa huomioon, kun ajatellaan tietoturvaa. Ensimmäinen on salasanat. Huono tapa meillä on se, että meillä on kolme salasanaa. Se, millä mennään koneeseen, sitten Wilman salasana ja sitten se kolmas on, mikä on kaikkialle muualle. Se ei käy. Pitäkää ne erillisinä. Sitten yritystasolla ja kotikoneissa haavoittuvuudet pitää hoitaa. Eli ohjelmistojen päivityskorjaukset pitää ajaa sisään, koska se kolmas asia, tietomurrot on, mistä mä oon huolissani, käyttävät näitä haavoittuvuuksia hyödykseen. Sen lisäksi, että ne käyttää sitten meitä huijaten salasanoja ja käyttäjätunnuksia, joita me ollaan annettu, minne lienee.